Moro. Tämän päivän agenda on seuraavanlainen. Eli ensimmäistä kertaa tälle talvelle niin jääradalle. Ja mä käyn yhden kaverin hakemassa ensin tosta noin mukaan sinne jääradalle. Näköjään pitää käydä tankkaamassa vielä tässä välissä. Jaakoppi. Kattokaa vaan, niin se Jaakoppi aina hymyilee. Se hymyilee nyttenkin. Se oikein naureskelee. Moro Jaakoppi. Lähetäänkö me sovittamaan? Joo. No niin, nyt te ollaan jääralla ja lähdetään avaamaan vähän rataa. Tää ihan rauhaksi ja katsotaan vähän. Mä en tiedä mitä me katsotaan, mutta katsotaan vähän millainen rata täällä on. Täällä on kaverit käynyt jo vähän ajamassa. Joo, nyt on pari kierrosta ajettu tuossa. Että on saatu rattaa auki ja otetaan sitten vähän inkaaria. Hyvää pätkää. Tuli. No niin, hyvä. No niin, nyt vaihdetaan kuskia. Jaakoppi menee ajamaan. Jaakoppi, jännittääkö? Tulee siitä. Joo. Pitää putsata pyyhkiät, kun Jaakoppi pyöräyttelee. Ei tää vääntää 203, tässä ei käynyt renkaat niin paljon kuin esimerkiksi vanhemmissa Mercedesissä.
näin, että onneksi... Tää menee YouTubeen. Ei, ei olekaan onneksi. Jos saa 20 näyttökertaa, niin eikö ookin hyvä? Mitä? ESP pitää ottaa pois uudestaan, kun se oli tota sammu. Kerustelemassa se tuolta. Anthon tulee sieltä. Dudin. Kadonnut pönttö löytyi täältä. Ja ei se oikeesti mikään ihme, että se tippui. Se ei ollut ympäri asti ja hitsattu, kun mulla puuttui silloin maski. Kun oli hitsaamassa ja kunnon räkämälli. Räkämälli saumaa. Mut sitten vaan niin homma jatkuu. Ladittelut nyt varsinkin, kun lähti tuo äänenvaimen niin tuolta irti, niin ei viiti ärsyttää näitä mökkiläisiä täällä sen verran kovat äänet. Ei ole näin, vaikka nyt ei ole mikään pyhä päivä, mutta porukkaa joululomalla voi olla mökillä, niin ei ole hauska kuunnella. Jonkun verran täällä tää jää ritisee, varsinkin sitten kun ottaa autot vierekkäin. Elikkä täytyy tuohon Mercedeksen äänenvaimen niin laittaa paikalleen ja sitten varmaan vähän muutenkin päivitystä, että se piikkirenkaat olis kyllä kovaa sana. Ehdottomasti tekis mieli, niin pääsis kovempaa täällä. Tää vähän jo käynyt tylsäksikin. Nyt on tässä kotitiellä ajelemassa. Luonnollisesti kotia päin Jaakobin kävi heittää jo himaa ja joku varmaan ajattelee, että no paljonko tuolla nyt sitten on sitä jäätä, niin siellä on 25-30 senttiä teräsjäätä joka paikassa, että sanotaan 20-25 riittää yhdelle autolle. Toki siinäkin on se kriittinen nopeus, se riippuu paljonko on vettä alla, mutta se on yleensä 25-50 kilsaa tunnissa se, milloin se alkaa tehdä tavallaan sitä aaltoa sinne jää alle ja silloin jää on heikoimmillaan. Mutta tuolla jos kahdella autolla ajelee, niin se on parempi, että se on 25-30. Ja nyttenkään niin ei vielä kovin lähekkään ajettu. Ja jos pysäyttiin, niin pikkusen aina etäisyyttä toiseen autoon. Mutta
tosiaan ensi kerralle täytyy jo saada vähän päivitystä tähän autoon. Ihan ekana tietysti tuo änkkähomma kuntoon. Tän on miellyttävämpi ajella. Ja sitten täytyy testata ne yhdet vanteet, mitkä mulla on, että mahtuuko ne tähän eteen. Ja niihin sitten piikkipyörät. Ja sitten otan aina piikkipyörät konttiin ja tunkiin ja vaihan siinä rannassa piikkipyörät alle, niin sitten on mukavampi päästellä. Ja sitten toki se, mulla nyt on tullut se villipala tuohon damperipyörään. Elikkä se, millä saa kompura pyöriin nopeammin, elikkä ahtopaineet vähän kovemmaksi. Sitten on mukavaa ja yhden kaverin kanssa varmaan, tai se on ollut tavoite, että tänä talvena pikkusen koitetaan niinku liidiä ja chaseä. näin meidän puhekielellä. Elikkä pari ajoa sillai, koitetaan ajaa mahdollisimman lähekkäin. Koska se on niin hienon näköistä, kun isot pojat ajaa riftingiä ja ne ajaa lähekkäin, niin me halutaan kans kokeilla, että miten se onnistuu. Varmasti tulee autoihin jälkiä, mutta siihen on varauduttu, se on niinku tiedostettu homma. Että Antsaltakin tuossa kysyin, että mites tää sun auto, että otetaanko pari ajoa, niin sanoin, että no ei, että... Ja. No ainahan se, jos porukalla heitä, niin täytyy varautua, että siellä voi kolahtaa, jos toinen spinnaa ja näin, mutta se pari ajo nyt on vähän semmoista, että se on varma, että siinä tulee autoihin jälkiä. Niin. Mutta niistä pari ajo reeneistä laitetaan kanssa sitten tietenkin YouTubeen vilimiä. Uskoisin, että se on aika hankalaa, varsinkin tämmöisellä käsijarruttomalla autolla. Mutta ei kai siinä. Tämmönen video tällä kertaa ja palataan ensi kerralla. Se on moro!